Tervetuloa seuraamaan mun Lontoon matka-vlogia. Eka päivä lähti tuskallisesti 5 aamulla kohti lentokenttää parin tunnin unien jälkeen ja siellä syötin aamupalaa. Lento lähti meillä kello 8 ja sieltä saavuttiin sitten Lontoon Gatwickin lentoasemalle, mistä napattiin juna ja metro meidän kohteeseen eli Paddingtonin asemalle, missä oli tää Paddington Bear. Patsas oli sepä. Joo. Sitten lähdettiin kohti hotellia, mutta meillä tuli pieni parisuhdekriisi, niin mentiin sitten sopimaan meidän riitat Mäkkäriin. Ja sitten syötiin tässä puistossa. Joo. Siitä me sitten käveltiin meidän hotellille, käytiin viemässä kamat ja lähdettiin tonne Hyde Parkiin kävelemään. Siellä oli tosi nättiä, oli hyvä sää. Ihan sikan oravia. Ne oli kivoja. Ja joo, jatkettiin siitä läpi kohti Natural History Museumia, mikä on niinku luonnontiedemuseo. Siellä oli dinosauruksen luurankoja ja kaikki muitakin luurankoja ja kiviä ja tällaista. Tää oli mun poikaystävän ainoa toive tälle matkalle, niin sinne mentiin. Ja sit sieltä me käveltiin taas sitten ton puiston läpi takas meidän hotellille. Siinä matkalla näkyy näitä jotain juttuja. Ja tervetuloa huomenna seuraa päivä 2.